Me saatiin aivan käsittämätön pulli näistä uusista UCC Top Scrum pakoista. Nää 5 pakkaa, kun tänään avataan, on mun ylivoimaisesti parhaat jalkapallopakat, mitä mä oon ikinä avannut. Sitten ei kun liikkeelle. Ensimmäistä pakasta me vedettiin tämmönen Last Dance Sanetti, Joe Bellingham, joka seuraa Judin jalanjälkeä tuolla Dortmundissa, ja Julian Alvarez, joka on matkalla ilmeisesti Barcelonaan viimeisimpien huhujen mukaan. Sitten ei muuta kuin toista pakkaa auki, ja täältähän tulee ensimmäisenä tämä Kuenda, joka on todella potentiaalinen Sportingin nuori kaveri. Tällä kaverilla on kyllä Shadow Edge Lionel Messi. Siis mä oon nähnyt, kun YouTubet avaa näitä kalleimpia UCC Top Scrum pakkoja. Mä en oo kenenkään nähnyt edes avaavan tätä raritia. Näitä Shadow Edge-kortteja on 20 ja mä sain tän parhaan, eli Lionel Messi Shadow Edgein, mikä on ihan käsittämätöntä ja tää on mun ylivoimaisesti paras pulli, mitä mä oon vetänyt jalkapallokorteista ikinä. No, sen jälkeen on mentävä eteenpäin, sanoi mummu lumessa, ja me saatiin tommonen Nico Williams Powerplayer-kortti seuraavan pakkaan, ja täältähän meille tuleekin numeroitu Tillman ja mitä sen takana Rio Ngumo, joka on tällä hetkellä yksi lupaavimmista Valioliigan nuorista. Ja tämän kaverin tämmöiset rookie-kortit tai Future Star-kortit on todella arvokkaita, jos tämä kaveri täyttää sen potentiaalia ja siitä tuleekin maailman tähti. Niin näistä kannattaa pitää kiinni, jotka on pakattu sen uran alkuvaiheessa. Edellisessä pakasta ei jäänyt mitään muuta mieleen kuin Declan Rice Arsenal paijassa, joka saa West Ham-fanille vähän oksennuksen suuhun. Ja lupaavista nuorista puheen ollen Max Dauman on kanssa samantyylinen kortti, joka kannattaa pitää. On nimittäin aika lupaava kaveri, mutta mikään ei vedä vertoja tälle pullille. Huh.